No niin, morjesta. Nyt olis sitä koeajoa. Tää kamera on nyt tuossa ikkunassa, kännykä. Kannatin telineessä, en yhtään sitten taas tiedä, millainen tässä tulee. Katsotaan nyt, siitä tulee mitä tulee. Mut saatte ainakin jonkinnäköisen videon. No nyt Medium 2 täällä. Jossain tietyn nopeuden väpä jää kyllä silleen, että kamerakin tuossa tärnää. Ihan riittävästi. Löysä lähtö, koitetaan kiihtyykö tää mihinkään. Ehkä mä voisin ottaa ton lähdön tästä H-alueella. Yleensä mä lähden tuolta näin tuossa suoraan ylämäkkeen, jos nyt ottais tästä. Tää H1 tuntuu olevan sen verran iso tähän. Liikkeen lähtö on hiukan, vaatii kierroksia kyllä ja lievää kytkimen luistumista. Niin. Jos ottais tästä silleen, että on vähän matkaa tasasta, ettei lähdetä niinku suoraan ylämäkkeen. Jos tää nyt pyssää. Vaiks tästä näin. Ja käänny, niin sit tietysti taas jo aurinko paistaa kameraan. Että. Mä otan kärrin pois perästä ja otan tän perspaaseen sitten joo. Hiukan käyn siellä ruuvilla ja päivällä oli mukavampi keli sinänsä, kun oli pilvistynyt. Taivas on selkiintynyt liian. Niin. Toi aurinko ruppee häikimään siinä. Tämän tienvarren asukkaat kulkee tuolta toisen kautta, eikä tätä kautta kuin ihan satunnaisesti. Noita lenkkeilijöitä ja semmosia tässä kuleeksi jotain.
Lapin kanssa, kun olin lähtölinja tässä Männy ja Koivun kohtaalla. Tässä näin ennen tota puroa, mutta mä lopetin sen leikin, kun kerran se lähti keulimaan ja piti tuonne ojasuuntaan ja oli lähellä, ettei oltu tuolla puros koko saatana yhdistelmän kanssa. Täältä nyt tuli purkkiin sille edes jollain tappaa siedettävänä. Pätkä. Ei mulla tämä enempää tähän kohtaan. Katsotaan myöhemmin lisää. Morjesta.